koordinaatiokuntopiiri, jossa kolme vaihetta. Ekaksi koordinaatio, sen jälkeen kiihdytysjuoksu ja hölkäten takaisin. Ensimmäinen liike, polvennosto kävely. Ryhdy käsi suorana, lyhyttä askelta ja kiihdytetään juoksuun. Hyvä ja pientä hölkkää takaisin saman tien. Palautusvaihe riittävän rauhallisesti, että harjoitus säilyy aerobisella tasolla. Seuraava liike, polvennosto juoksu. Ryhdikkäästi suoraviivasta menoa. Hyvältä näyttää. Ja törpöltä juoksee. Ja pientä hölkkää takaisin. Pikkuvuorohyppely. Hyvä, kädet suoraviivasti liikkeessä. Ja mun kohdalta juoksuun taas. Voi mennä. Ja pientä hölkön kölkkää. Seuraava kiihdytysjuoksu, eli nyt rennosti loppuun asti ja hölkällä takaisin. Sitten pidetään pieni breikki. All right.